me lannistu. Ei varmasti, me ei lannistu. Mikä mahtaa olla tämä mysteeri aihe? Terve! Terve! No, täällä ollaan nyt. Täällä ollaan taas, kokeillaan nyt uudestaan, jos auto toimisi vähän, tai ei jos ongelmia niin paljon mitä pesämäellä. Kyllä. Mikä fiilis tänään nyt? Onko? Tänään on niinku täys ätäkki-fiilis. Nyt mennään. Jäikö hyvä makuun pesämään jälkeen? Jäi kyllä. Siis auto toimii mun mielestä täydellisesti silleen niin moottorin puolesta, muutenkin ohjattavuus kaikki. Tuntui todella hyvältä. Onko niinku jotain verrattava tuo toisesta kilpa-autosta? Joo, niinku, paljon parempi. Onko tää parempi? On. Ajoasento on parempi, polkimet ei ole liian pitkällä, ei pidä ajaa silleen Joo, no se on, näin. totta kai nyt se on niinku sun kokoinen koko setuppi. Niin. Joo. Onko minkälaisia tavoitteita tänään? Mahdollisimman paljon renkaita vaan, Joo. kun niitä saa poltettua. Niin. Toivotaan, että kaikki pitää. Mut silleen sen verran rauhallisesti pidetään autoradalla. Joo. Mitään yliyrittämistä lähdetä tekemään. Milloin eka kisa? Oliko se nyt Hyvinkään Netsi on eka? Se on tässä kuussa. Muistatko mikä päivä se on? Olisiko se ollut? Ei kun pääsiäisen ACS jälkeen, viikko sen jälkeen. Okei. Heti seuraavana viikonloppuna Netsi Hyvinkään. Eli onko se nyt aika lailla tän kuun loppuun sitten. Ja sitten sen jälkeen aika nopeasti tulee sitten se Chicago-drifti. Joo. Siellä on sitten kovia kuskeja vastassa. Näyttää siltä ainakin, mutta... Joo. Nyt viimeiset treenit, mitä nyt saa ennen sitä Netsiä, niin nyt on pakko päästä ajamaan vaan Kyllä. Vielä lisää. Kai teillä on tarpeeksi renkaita mukana. Joo. Riittävästi. On riittävästi. Katsotaan. Hei moi. Terve. Miten menee? Menee hyvin. Sulle? No joo, tässä vähän jarrusylkkää vaihtelee, että on riskimät. Okei. Takajarru. Joo, meidän pitäisi hommata jotain carverticalia tänne. No sehän vaan passa. Joo, Ois mulla luuri heittää? Mulla on luuri täällä taskussa. Tuollahan sulla. Oota, mä tuun tohon puoleen. Joo, tässä tosiaan Car Vertical-palvelu. Sanotaan heti alkuun, niin Black Smoke-koodilla oli se 20% alennusta. Kyllä. Joka hausta. Ja tosiaan VIN-numerolla taas sitten rekkarilla pystyy täältä hakemaan. Jos on vaikka kun tuontiauto tai oot tuomassa, niin silläkin pystyy kahtelee ilman, että se on vielä rekisteröity mihinkään Suomen kilpiin tai muuten. Niin. No esim. Tässä esimerkki ajoneuvo. Täältä löytyy Golfi. Volkkari. Siellä on
muilta osin aika hyvä, mutta vahinko sille on sattunut. Ei mikään pikkutälli. Eikö? Ei. Mutta ei ulkona saatat kuulla ehkä siihen kameraan, niin pikku kohina käy. Sitä tuulee aivan järkyttävästi. Niin tähän varmaan joku puu kaatunut päälle tai joku villiintynyt peura hypännyt eteen. Jotain semmoista. Mutta joo, tuokin vois. En tiedä, onko tätä sitten. On se varmaan vielä liikenteessä. Joku leiponut kasaan. Tuulilasin vaihtanut Teemu opeilla. Vähän pyyhkessyt tuota kittiä ja maalia. Ei oo paljon ajettu. Kuinka paljon? Joo, kyllä tämä on tainnut jäädä johonkin pihalle seisomaan, kun täällä on viimeisin niin 6300 kilometriä. Kui? Matkamittari lukema 2019 ja sen jälkeen ei oo mitään tietoa. Mutta joo, tässä on tosiaan sattunut Ranskan puolella vähän vahinkoa. Käytä Black Smoke-koodia ja saat sen 20 pinnaa alennusta. Ja jos oot käytettyä tai ihan vaikka käytettyä enimmäkseen ajoneuvoa ostamassa, niin saat selville, että onko sillä jotain hämärää. Tai ei. Niin, tai ei. Saa mielen rauhaa. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Meillä on nyt niinkö huolto- ja testipäivien puoliväli saavutettu ja tähän asti ollaan menty huoltolinjalla. Okei. Nyt on aika vaihtaa sivua ja siirtyä sinne ajopuolelle, joo. Eli tänään olisi niinku se ajon aika. Kyllä nyt on kovat toiveet, että auto on koko lailla jo hyvässä kunnossa. Mä mitä keksin tuon ohjauksen vielä ratkaisuja. Sporttiryhmässä sitä pähkäiltiin iltasella. Ja mahdollisesti on semmonen ongelma nyt, että tuo Kato kuinka paljon tässä on puulla. säiliöstä öljypumpulle, 11 pumpulle menolinja on liian tukkonen. Ja sitten se haluaa kavitoida se pumppu. Niin koitetaan avartaa sitä vähän. Se on sillä ratkeessa. Eli siitä olisi nyt niinku kiinni. Niin. Jos ei, niin sitten sitä painelinjaa pikkusen kuristaa. En tiedä. Vähän tuntuisi hullulle, mutta Ei ole enää muuta eiköhän se leviä tuolla. Mäkin mietin. Kyllä mä uskon. Syön pikku aamunpalaa ja lähdetään ruuaan. Sitten siirrytään ajohommiin. Siinä on ollut pitkiä öitä välissä. No joo, tuossa nyt on vähän ollut. Nyt On vaihdettu jakokoppaa ja sitten sen jälkeen on vaihdettu jakokoppaa ja voi mahota. Mä en tiedä, onko sitä kameralla puuttunut mitään, eipä sitä ole ollut kameralta paikalla, kun me viime yö yli korjattiin sitä, että päästiin niinku eiliselle tänne. Jakokoppa oli mystisesti halki. Elikkä vesikanavassa, se on niinku vesipumpulle tuleva kanava, niin varmasti käynyt niin, että siellä on ollut vettä sen moottorin edellisessä elämässä. Ja se on jäätynyt ja halki sisälle, niin veet moottori sisälle. Onneksi sillä jaettu metriäkään. sitten te vaihoitte sen ja Vaihdettiin uusi jakokoppa. Aika iso remontti, käytettiin moottori pois käytännössä ja kaikki irti. Ja sitten takaisin, niin se jakokoppa oli halki. Öljynpaine kanavassa hiusmurtumaan ja tihku öljyä sen. No sitten vaihdettiin uudestaan. sitten on päästy tänne ja Joo, Campura Stefani sitten huonossa jälkimmäisessä kopassa. Täällä vaihdettiin Campura Stefan. Ohjaustehosti vaihdettiin uusi. Startti alkoi temppuille, hommattiin toinen startti ja vaihdettiin solirikki. No nyt vaihdettiin se alkuperäinen startti takaisin, niin se kutakukin pelaa. Hätäkäissä me voidaan työntää tuo käyntiin. Alusta on vähän jumpattu ja mekaanikot oppii vähän periaatteita miten se toimii. Pedalboxia on siirretty vähän, sattia nostettu vähän, että ajo-asennus ajaa viimeisen päälle. Kokeillaan samalla korjata kaikkia asioita kuntoon. Ei me lannistu. Ei varmasti, me ei lannistu. Sitten ei toimi tarttimo. Eikö?
omaa se Q2P. Kyllä se hyvältä tuntuu. Nyt se hymyä joo. Joo. Ei muuta Ja kuin jotain. lisää kohta. Kyllä. Siinä on varmaan jotain korjattavaa nyt, jotain vikakoodia varmaan antaa. Se ei varmaan ole Ei kovin iso. pitäisi olla iso juttu. Sitten tarkkaan kello 8 asti niin paljon kuin kirkeää. Joo, kyllä me noi kaikki renkaat mitä tuolla näkyy ja tässä näin. Niin. Kyllä mä teen kaikkeni, että ne kaikki poltetaan tänään. Sitten tulee uusi ongelma, että pitää huomiselle hommata lisää. Omissakin on pintaa vielä jäljellä. Ei ne edes kulu sitä vauhtia, mitä nämä muut väittelee. Miltä se niinku tuntuu eka kerran, kun pisti ton poikittain? Tuntuu hyvältä. Erittäin hyvältä. En nyt vielä osaa sanoa, mitä mä muuttaisin tuon autosäädöissä eri lailla, mutta... Jarrut joo, jarrut ei oo hyvät, et saa painaa ihan pohjaa ja se liikerrat on ainakin näin paljon siinä jarrussa ennen kuin alkaa jarruttaa. Se on 5 senttiä tyhjää, että se ottaa. Et se varmasti Joo, on ok, niin kun me on. saadaan siirrettyä vaan se tyhjä pois. Joo. Onko se arviota 3000 kierrosta, missä se herroittaa? Kaarilapun kohdalta, usko sanoa. Onko sillä se... On.
Semmoset ekaita jo. Löysitkö sä euron? Tai mikä oli siellä reunassa? Joo, mä katsoin, siellä oli jotain kiiltävää, niin piti Okei. käydä vähän lähemmin katsomassa. Joo. Joo, vähän saa ei ollut tokallakaan vedolla, ei lämmöt oikein noussut vielä, ei noussut niinku yli 85. Just nousi 80 tokalla vedolla ja ekalla vedolla ei meinannut millään jaksaa. Mitäs nyt? Nyt saadaan pyörän kulmiin vähän. Katsottiin, että oikealla puolella aurausta ei ole niin paljon kuin tällä puolella. Tällä puolella on sopiva määrä, mutta lisätään tonne puolelle vähän, niin katsotaan sitten, jos tuntuisi vähän paremmalta auto. Huomasitko sen hyvin, niin kun sä ajoit? Jotenkin se ei oo tuntunut nyt ihan semmoselta, millainen se oli esimerkiksi siellä Pesämäessä, mutta kyllä se hyvältä tuntuu. Kun moottori saa lämpöiseksi ajettua, niin se on hyvä. Kyllä. Jatketaan tästä. Jatketaan tästä. Justiin lauantaina käytin purkaa se perään, niin ei kyllä niin monta. Mutta joo, vähän haettiin auraukset kohille ja nyt näyttää rengas kuluvan hyvin. Kahtotaan vänkärin puoleen iskari on vähän lerppu. Lerppu? Niin se tippuu. Okei. Se puoli se menee näin. Joo. Niin kahtotaan se kuntoon. Jos se vielä tekee sitä. Mä en tiedä onko noissa samaa kuin ihan orkkisiskareissa, että ne pitäisi ylösalaisin pumpata. Ei, no ei oo orkkisiskari. Ne on kilpakäyttöön tarkoitetut siskari. PC-reisiin. Tuli kumminkin mainos. Klikkerit samalla kohdalla. Ne kannattais tarkistaa. Tarkistetaanko se tulee varikoon? Vaan tuurella. Haise kilpaa. Ei. Mietit, kuulostaa bensaa. Onko vähän tehokkaan? Niin kuulostaa. Mitä? Mikä? Se 2 jiiset. En mä hyvä se on. Oli mikä oli. Oli mikä oli. Joo, auto toimi. Joku muuten meinasi, että tää on ristiriidassa tämä taustamaisema. Vihreä energia tähän Joo. toimintaan nähden. Joo, mä näin tuon kommentin. Menee hyvä. On hienon näköinen. On. Mutta miten tuommoista tuomaroidaan, kun sitä savua on niin joka paikka täynnä, että eihän enää yhtään, että missä se menee savu. Hyvä kysymys. Tiedätkö sä? Mikä? Että
miten tuomaroidaan? Kun sehän on tuolla savuseassa, niin eihän se näe, että mistä se osuuko se lähellekään klippejä? Niin joo, tuosta tulee kyllä aika raakasti savua. Tulee. Mä luulen, että annetaan vähän niinku tiskin alle Joo. ja heti 90. Paljonkohan se vaatii rahaa? Ei se niin paljon oo. Vihreä se. Sullahan oli pari, niin... Tuli firma. No sitten. Oli. Niin oli. Nyt ne ei oo enää firma. Ruuvaaksa taas? No joo. Tänne tultiin hakee säätöjä ja sitähän me nyt tehdään. Okei. Alusta kohin. Eli et ruuvaa vaan niinku huvikseen. Ei, kyllä tällä ihan joku tarkoitusperää. Joskus ruuvaan kyllä huviksi. Okei. Mutta ei tänään. Ei. Otetaan tosissaan. On ne vaan tiukalla. Oo. On mokki. Oikeesti saa tehdä tässä. Sit se on helppo. Joo. Mielipiteitä molemmista. Ei multa ei ollenkaan. Joonalta. Joona ajoi. Mä vaan katoin. Joo, mutta mikä... Oli kiva kahtoa. Onko? Oo. Ja tuo auto toimii. Toimi. Kyllä maistuu. Maistuu. Se justiin sanoo, että nyt rupeaa, kun vähän saa tunteja tuohon ja ajokertoja, niin että helpompi ajaa autolla kuin sinulla. Saa enemmän luottoa tuohon autoon vaan. Se on aika mielenkiintoista. On. Mutta niin mäkin kuvittelisin, että se on helpompi, koska mä en osaa ajaa kummallakaan. Niin tuleehan tässä semmosia tietynlaisia aisteja enemmän, että huomaa sitä nopeutta paljon enemmän, että ei pidä vaan näytöltä katsoa. Joo. Kaikki G-voimat ynnä muut, niin kyllä se helpottaa tietyllä tavalla. Kuinka monta tuntia sulla tällainen? Ei edes varmaan 1 tunnin niinku kaikki niinku... Ei ole varmaan tuntia vielä. Ja Simussa sulla on yli Paljon yli 5-6 monta tuhatta tuntia. ja jo tuntuu. Mitä? Ja jo tuntuu Joo. helpompi. Alkaa tuntua samanlaisella. Auto on niinku, se on hyvä. Moottori toimii mun mielestä ihan täydellisesti ja en mä nyt tiedä vieläkään, että mitä mä haluaisin silleen, että tuo auto tekisi eri lailla. Okei. Että kaikki tuntuu hyvältä. Jarrukin toimii nyt hyvin ja ajoasento on hyvä, ratti on oikeassa kohdassa ja Alkaa tulee se perstunne. Sun pitäisi ajaa vaan tuonne kaveriradalle, kenen kanssa ajaa Niin. pari ajaa. mistäs me semmonen keksitään? Joo. Ei oo. 212 raalle. Maanpäin olevaa rataasta, niin se on niinku väärinpäin kuvia. Niin joo. No niin oliks äsken samalla lailla? Eikö nyt menee semmoset? Ai, hommat? nyt on Nyt on semmoset. 2 vänkäriratasta, mutta en usko, että se vaikuttaa mihinkään Ei, kuivalle. pitäis vaikuttaa. Eikö nämä ole samat pyöreät ja mustat? Black and Round Pirelli. Black Round Pirelli.
Mutta pyörät kuitenkin. Oo. Kato, pysyy ilman muttereita. Oliko hyvä kekkerit tänään? Oli, kyllä kannatti ottaa töistä vapaa päivä tän takia. Joo. Oltuko hyvää nyt ennen kuin Joo. netsi? Tai Kyllä nyt on tullut niin sanotusti totuttauduttua tuohon autoon. joo. Mutta joku lopputulos tästä päivästä. Saatiin ajettua kaikki renkaat, mitä meillä olikin. Ja niitä oli muuten ihan liian vähän tällä Joo. kertaa. Pesämäellä oli liikaa, ei ehditty ajaa kaikkia, nyt oli liian vähän, mutta Näin se ei on. oltais ehkä pystyttykään ajaa sitten enempää. Joo. Se meni se kytkimen paineasetelma vai? Okei. Minkä se nyt Pitää- oli? Pitää kysyä lisää Robbelta. Joo, se tietää enemmän kuin minä. Joo. Siellä on pizza täynnä suussa. Okay. No, katsotaan ensi kerralla ja toivotaan, että kaikki menee nappiin. Niin Joo, Netsi seuraavaksi. Netsissä. Siellä ajetaan voitosta. Tuo ei Hei. pitäisi olla noin. Sen mä tiedän. Ja en ole ammattilainen. Etkö ole mekanikko? Ei oo. Sä oot vaan Onko kuvaaja. insinööri? No ei sitäkin. Paperiton insinööri. Paperiton insinööri on. Mutta joo, testipäivä meni ihan hyvin. Saatiin sutattua 5 paria renkaita. Ja haettiin vähän auraussäätöjä. Ensin se oli aika paljon enempi ulkolaitaa. Ja sitten se rupesi kulun tosi tasaasti. Aurausta toki sai olla tosi paljon. Lassella oli joku idea siihen, että miten käännetään napaa, että saadaan pikkusen pienemmällä aurauksella vähän niinku sama geometria sinne. Okei. Joona pääsi ajaa monta vetoa ja sitten lopussa vielä kokeiltiin sitä, oliko se nyt TV 160? Eikö 100? 100. Semmoista ratasta ja meinas, että on pito. Ja olihan siinä, sen näkee täältä vetaareista, että tää on ollut pito. Siinä alkaa jo vetaari kiertymään. Joo. Varmaan näkee. Pikkasen näkee. Kuulemma Teemu-autossa on hyvä, kun ei ole noita merkintöjä, niin ei voi pelätä. Niin kuin näkyy alussa tuossa, niin tässä on nyt rikkinäinen osa. On spekuloitu, että syy miksi tämä murtu, niin tuo olisi se, että kun se perä meni silloin jumiin, niin se on aika raaka paukku. Elikkä Reijo Kosta sanoo, että niin kuin vetaareita, niin et voi vaihtaa puolelta toiselle, kun se on venynyt toiseen suuntaan, niin sitten se murtuu tosi helposti sitten. Lähdetään vääntämään vastapattiin. Mutta tämä on vähän niin kuin heikommaksi lenkiksi tehty tässä paketissa. Väittäisin jopa, että tämä on niin kuin syystä ohenee tuohon kohdalle ja ei säreste koko pääakselia. Se on tuohon tosi helppo vaihtaa tämä pikkupalikka. Ai mikä? Joo. Tämä osa, niin Joo, kyllä. muuta kuin uusi akseli. Joo. Akseli tilalle ja laatikko kasaan. Ja Lasse tarkisti siellä laakerit, niin löytyi ilmeisesti yksi laakeri, mikä oli jättänyt kipiä. Okei.
Se Mutta se saa vaihdettua. Joo, se vaihtoo ja tarkistellaan vielä koko aski läpi, että ei oo mitään muuta, mutta mä käsitin Lassen puheesta, että siellä ei ollut kyllä kummempaa. On kestävä aski, vaikka sattuu tuommoinen täräys. Joo, mutta näin se on tää motorsporttia. Joo, niin ne puhuu. Joo. Asetelma pysyy ehjänä. Joo. Se on hyvä. Joo, se oli tosiaan kuulu sieltä vallin takaa pikku paukaus ja mietittiin, että miksi ei Joona tule. Siellä oli kytkinpoli ihan jääkkäinen, se oli painanut tuosta painelaakerin pihalle. Piti sitten asetelmaa jumissa. Mutta semmonen tympiä tilanne, mutta aika arvaamaton, ei olisi ennalta osannut ajatella, että se tuon tekee, mutta hyvä, että ne tapahtuu testipäivänä eikä kilpailun aikana. Nimenomaan. Joo, ei siinä tosiaan uusi painelaakeri ja tuo akseli ja pari laakerit toimii taas. Kone pelaa kyllä hienosti. Siinä ainoa, että silloin kun on pytty viilein, niin tahtoo savuttaa jonkun verran. Se voisi olla tuossa järkevä, että vähän nostetaan puristusta vakioon päin. Sais sen pikkusen nopeampaa lämpiä ja sitten syttyyn tuolla ratalla. Se onko kerran käyttää sillä kierroksilla, niin se toimii hienosti sen jälkeen. Ennen sitä se on vähän niinku sellainen käryyttä. Ei varmaan ei mulla ainakaan tuu kyllä mitään muuta mieleen. No sitten mä oon tyytyväinen. Kommenteissahan ne ihmiset kysyy sitten, jos joo. Yritetään vastata ahkerasta. Kyllä. Otetaanko viikonloput? En mä vielä. Kohta. Mä korjaan pari autoa sitten. No joo, katsotaan. Kiitos. Kiitos. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.